Hei lupaus, mun pitää näyttää sulle jotain. Mä olin menossa mun kotiin ja tähän oli ilmestynyt tää kyltti. Mulla on idea, kuka tän on kirjoittanut. Meidän pitää saada tietää, mitä siinä kirjassa lukee. Mä menen investigoimaan vähäsen. Ei, sä et tajua! Se näkee kaiken! Kilkkaut on vielä nollain ja mä en haluais muuttaa sitä. Silloin kun lupas putos kalliolta, ei ollut oma itsensä. Mokkel, älä tee sitä! Me voidaan pysäyttää hänet, tai oikeastaan meidän pitää... Oh my god, chatti! Me ollaan jumpataan! Mun pitää nyt neutralisoida situt. Sanoiko joku porkkana? Kuka sä oot? Mä olen Jalnyr.